Grand California on Volkswagenin tehtaan Crafterin alustalle tekemä retkeilyauto. Sitä saa kahtena eri versiona. Grand California 600, joka näyttää sellaiselta kyhmyotsaiselta, ja sitten tämä 680. Mallinumero tulee suoraan auton pituudesta. Tähän koeajoyksilöön on laitettu lisävarusteita, jotka tekevät siitä entistä näyttävämmän. Alusta on korotettu ja renkaat vaihdettu all-terrain renkaisiin. Eteen on laitettu karjapuskuria ja lisävalot. Vaikuttaisi siis siltä, että tällä pääsee jo melko hankaliinkin puskaparkkeihin. Mutta tässä kohtaa pitää sitten ottaa huomioon pari asiaa. Akseliväli on pitkä, jolloin pohjakosketusvaara kasvaa. Alimpana pohjassa roikkuu käyntiporras ja vetoakseli. Peräylitys on myös pitkä. Jyrkkä nousu saattaisi aiheuttaa alakulman maakosketuksen. Mutta niin kauan kun pysytään kuitenkin jonkinlaisella tiellä, pääsee tällä kyllä menemään. Hiukan tosin kannattaa varoa myös puiden oksia, sillä korkeutta täällä on 3 metriä. Käydään ensin täältä ulkopuolelta asumiseen liittyviä asioita läpi. Eli tässä ensin on diesellämmittimen eli ton Truman niin sanottu pakoputki, eli tuolta tulee sitten käryjä. Ja sen vuoksi tässä yläpuolella olevassa ikkunassa niin on semmoinen tunnistin, että kun tämä ikkuna on auki, niin toi lakkaa toimimasta, jotta ei saada sitten näitä käryjä tonne sisätiloihin. Kukas niitä haluaisi haistellakaan. Ja sitten toisaalta, niin jos ikkunoita kerran pidetään auki, niin miksi sitten antaisi lämmön mennä harakoille. Jatketaan taaksepäin. Seuraavana on WC-kasetti. Eli kun on käyty riittävän monta kertaa vessassa, niin kasetti on täynnä ja se pitää tyhjentää niille tarkoitettuun paikkoihin, niin sen saa sitten tosta nykästyä ulos. Täältä perältä löytyy sitten sähkön syöttö. Eli saa campingpaikoista tai jos muualla on, niin saa virrat siitä. No niin, sitten päästään tänne taakse. Eli koska on retkeilyautoja tehty pakettiautosta, niin täällä on nämä avautuvat ovet sitten. No, tähän on pistetty myöskin pyöräteline, joka aukeaa tosta noin. Mutta myöskin siinä on semmoinen homma, että kun tämän aukeaa, niin tosta menee tämmönen viikate yli, jota pitää sitten vähän varoa. Ovista löytyy retkeilypöytää ja retkeilytuolia. Ja sitten täällä sisällä, niin täällä on aika paljon tätä tavaratilaa. Tänne mahtuu vaikka itekin. Ja sinne melkein menisi sitten vaikka jotain polkupyörää, maastopyörää ja sen semmoista. Sitten tässä näin on. Tuosta aukeaa, siitä saa suihkun. Elikkä no, jos ollaan lämpimissä paikoissa, niin miksei sitä voisi itse vähän suihkutellakin. Mutta voi sitten myöskin esimerkiksi huuhdella tarvikkeita ja sellaisia, niin ei tarvii likaisena laittaa tonne sisälle. Tällä puolella on sitten kaappi, joka lähtee ovi noin. Siellä on kaasupullo ja paikat itse asiassa 2 pullolle. Ja koska tässä on tuo diesellämmitin, niin oikeastaan näitä ei sitten tarvita muuta kuin tuohon ruoan laittamiseen. Ja kun tuo suihkulukko oli tuolla, niin ne itse suihkutarvikkeet löytyy sitten täältä. No, tuossa sitten vielä lisäksi lisää kaappia säilytystilaa. Tuo päätyseinä, niin se on tehty 2 levystä ja ne pystyy sitten, kun tuon sängyn nostaa, niin ne pystyy siitä ottamaan pois. Eli sitten saa tarvittaessa pitempää tavaraakin tonne sisällä. Toisaalta puolelta autoa sitten löytyy toi kirkasvesisäiliön täyttöaukko. Harmaan veden poistoputki on sitten taas auton toisella puolella. Ylhäältä löytyy pitkä tommonen katos ja sitten se sauva, millä sen saa veivattua sitten auki, niin se löytyy sieltä takaa ylhäältä. Sillä on oma paikka siellä. Mutta koska on niinku pakettiauton rakenteisiin tehdystä retkeilyautosta kyse, niin tämä ovi on sitten tämmönen pakettiautomainen liukuovi.
Ja tässä on se, että kun oven aukaisee, niin tällainen askelma tulee tähän sitten automaattisesti. Jos auton laittaa niin sanottuun camping-moodiin, niin sitten tämä pysyy koko ajan tuossa valmiina, mutta muutoin niin kun oven lyö kiinni. Tai viimeistään jos lähtee autolla liikkeelle, niin sitten se vetäytyy tonne sisään. Ei mennä muuten tonne sisätiloihin vielä, mutta tästä näin ulkopuolelta on helpompi näyttää se, että tämä keittiö tulee tavallaan tämän oviaukon puoliväliin, ehkä hiukan ylikin. Ja mutta tähän jää kuitenkin vielä ihan hyvin tätä tilaa sitten ihmisten mentäväksi. Tästä saa sitten taittua hyttysverkkoa ja semmoista, että jos on ötökkäistä, toinen puoli tulee sitten täältä. Yhdistyvät tuossa keskellä. Täältä aukeaa tämmönen pieni luukku, mistä on yksi tämmönen normaali sukapistoke, normaali virtapistoke siis, ja sitten on vielä pari USB-paikkaa, että jos haluaa ulkosalla tässä viettää aikaa ja sitten haluaa kuitenkin ladata vaikka kännykkää, niin laittaa tohon tai sitten vaikka sähkögrilliä tai jotain muuta tosta. Yes. Tässä on noita valokatkasimia sitten sisä- ja ulkovaloille. Mutta ei sisätiloista nyt tässä vaiheessa vielä sen enempää. Mennään tonne ohjaamoon. Tämä ohjaamo on normaali Volkswagen Crafterin ohjaamo. Eli tässä ei ole mitään ihmeellisyyksiä eikä myöskään niitä kaikkein parhaimpia herkkuja. Kuten esimerkiksi tuo näyttö on aika pikkunen ja siinä ei ole navigointia esimerkiksi valmiina. Tosin siinä on puhelimen peilaus, eli puhelimessa tietysti on navigoinnit ja tällaiset näin, niin ne saa siitä tohon noin. Ja muut tarvittavat applikaatiot. Automaatin vaihdekeppi löytyy tästä keskikonsolista, sitä on kätevä tuosta käyttää. Ja sitten ratti on tämmönen henkilöautomainen, nahkapäällysteinen ja napit on tuossa keskellä. Tästä on oikein. Tässä on muotoiluja ja muuta, niin tästä on hyvä pitää kiinni. Tää penkki, niin tää on ei ehkä asuntoautomainen, missä on aika usein, ainakin paremmissa malleissa, niin on semmoiset muhkeet, pehmusteet ja tällaiset näin. Niin tää on ehkä pikkasen pelkistötympi ja tämmönen kovempi. Eli tää on tosiaan vähän ehkä enempi pakettiautomainen penkki. No, tää penkki on kääntyvä, eli nämä molemmat etuistuimet saa käännettyä ympäri. Mutta se ei ole ihan niin helppoa, eli sitä joutuu vähän vekslaamaan. Voin näyttää. Sen lisäksi, että kaikkea ei ihan näe, mutta ensiksi tätä joutuu penkkiä ottamaan eteenpäin. Sitten täältä on vipu, millä se saa kääntää. Ja tässä kohtaa niin se ottaa oven muoveihin kiinni. Sen takia tää ovi täytyy käyttää. Ei sitä nyt ulos tarvii mennä, mutta sitä pitää käyttää tässä kohtaa vähän ulkona. Niin sitten tämän saa käännettyä. Ja sitten tuleekin ongelma, että se ottaa rattiin kiinni. Ja sitten sitä pitää liuttaa taas tonne päin. Ja vähän lisää. Ja sitten se ottaa taas tuolta kiinni. Ja voilà. Nyt se on käännetty. Mutta ei mene ihan niin kuin sillä sulavasti, eli vähän joutuu vempuilemaan sen kanssa. Ja sitten se vipu on täällä. Mutta ei mitään, kyllä sen kanssa pärjäilee. Ai, tervetuloa takaisin. No, hyvä kun tulitte. Käydään läpi nämä sisätilat. Kulkeminen tähän hytiin ja tämän asumisosan välillä on aika helppoa. Paitsi silloin, kun tässä on Missä se pöytä on? No niin, nyt näyttää paremmalta. Ne, kenellä ei ole supervoimia, niin itse asiassa tämä on aika helppo. Eli tämä pöytä on tämmönen irrotettava malli ja se voi kiinnittää tuonne
auton takaosaa vaikka sängyn päälle semmoisella kiinnityshihnalla. Ja tuossa on tommonen, tuossa seinässä on tommonen hahlo, mihin tämä vaan pujotetaan. Täällä on sitten jalka, joka laitetaan tohon, niin siitä saa sitten pöydän. Mutta niin kuin olin tuossa sanomassa, niin kulku tämän pöydän jälkeen tuonne hankaloituu aika paljon. Eli sitten pitää aina joka kerta nostaa vähän tätä näin, että pääsee tuonne ohjaamaan. Ja sitten tietysti jos tässä on samaan aikaan jotain tarvikkeita, niin se on aika hankalaa. Jatketaan sitten kohti tuota peräosaa. Eli tässä on tämä iso liukuovi, joka avataan tosta, ja tässä oli nämä hyttysverkot sitten. Sen lisäksi niin tässä on myös tuota ikkunaa varten, jos tämä ikkuna on avattu. Sen saa noista kaavoista auki. Ja tässä pöytätason päässä, niin täältä saa vielä pikkasen jotain leikkuutilaa tai jos täytyy jotain saada siihen. Sitten täällä ihan päädyssä on jääkaappi. Jääkaapissa on tämmönen syvälokero, mihin saa sitten tähän eteen saa ihan pitkät pullotkin. Sitten täältä liukuu tämmönen ritilä, mihin saa sitten vähän, tässä on vähän matalampi tila sitten jollekin muulle. Et yleensä ottaen tämmöiset kaappi- tai laatikkomaiset, näistä on helppo ottaa tavaraa, mutta sitten tässä tapauksessa sinne ei ehkä mahdu ihan niin paljon kuin se, että jos siellä olisi hyllyt. Sitten täällä on vielä ihan ylimmäisenä, niin on pakastelokero, että jos tarvii jotain jäätelöitä vaikka laitella sinne. Keittiötason päällä on sitten, tuossa on hella, siinä on kaksi levyä, säätimet tossa ja piazzosytytin, eli se toimii kaasulla. Vieressä on sitten toi vesihana. Keittiössä on pari virtapaikkaa ja sitten valokatkaisin. Täällä on paljon laatikoita. Mahtuu hyvin tavaraa. Ja tuolta löytyy noin kaasuvivut. Ja siinä on sitten lisää laatikoita. Auton takaosassa on tää sänky vuodeosasto. Niin täällä on paljon noita yläkomeroita. Ne aukeaa täältä niinku alhaalta erikseen, ylhäältä erikseen. Eli siellä on joka kohdassa tavallaan 2 lokeroa. Tosin ne on aivan, yläkomero on vähän syvempi, mutta nämä alhaalla olevat, niin se ei niinku syvyyssuunnassa ole kauheasti. Ei sinne kauhean ihmeellistä tavaraa pystyy laittamaan. Tosiaan se kiertää ihan tämän koko vuodeosaston niin sanotusti. Sänky täällä tosi leveä ja tälle vasemmalle puolelle, tai no jos mennään niin kuin auton suunnassa oikein oppisesti, niin oikealle puolelle, niin tänne menee niin kuin 2-metrinen tähän suuntaan ja sitten tuolle toiselle puolelle menee 190, jotain semmoista se oli. Ja tää patja on aika paksu tämmönen ja sitten sen lisäksi niin täällä on tämmöiset joustimet tuolla alla. Elikkä sanoisin, että 190 ei kyllä pidä paikkansa tässä kohtaa. 180 senttisellä niin ottaa pää tonne ja varpaat tonne. Että sanoisin, että reilu 180 senttiä menee tähän. Mutta tuossa toisella puolella kyllä sitten on reippaammin tilaa. Mutta tätä kun tässä testailee, niin
ei yhtään hassuma oloinen, että kyllä tässä varmasti nukkuu ihan hyvin. Tähän todennäköisesti kuuluisi jotkut portaat. Mä en oo niitä vielä vaan tästä löytänyt. Ehkä ne on jossain piilossa. Nää sängyt, niin ne saa nostettu 2 osassa myöskin sitten ylös. Tuosta päästään sitten käsiksi tonne tavaratilaan. Plus, että täällä alla on vielä tämmösiä isompia kaappikomeroita, mihin menee vähän isompia tavaraa säilyy. Niitä on molemmin puolin. Täällä on tämmösiä remmejä sitten paljon, että millä ne saa sitten kiinnitettyä tonne yläasentoon. Et jos tässä täytyy vaikka viedä jotain isompaa tavaraa joskus käyttää tätä niin sanotusti pakettiautona, niin silloin nää saa pysymään tuolla ylhäällä. No, jos menen vielä takaisin tuonne noin, hoplaa. Niin, täällä on tämmöiset lokerot, joihin voi aika hyvin sujauttaa vaikka kännykän. Täältä löytyy 2 USB-paikkaakin lataamista varten. Täällä on vaan lokero, mutta ei paikkoja. Ja sitten täällä on tommoset yövalot molemmin puolin. Toimii painikkeella ja muistaakseni niissä on sitten vielä tämmönen himmenin mahdollisuuskin. Kyllä vaan. Täällä on ikkunat sänkyosaston molemmin puolin. Niissä on hyttysverkko ja sitten tää kokonaan toi toi suoja. Ne saa myöskin auki. Molemmin puolin sama juttu. Sitten tässä on kattoikkuna. Toinen on sitten tossa ton ruokailuosaston kohdalla. Ne kattoikkunat, ne veivataan auki. Eli siinä on semmonen kiinteä pieni vipu. Ja sitten kun pyörittää siitä, niin se nousee ja toisinpäin ne laskee. Jaha, tulitte sitten tännekin. No hyvä. Tässä on siis WC-suihkuosasto. Kylpyhuone niin sanotusti. Lavuaari löytyy tästä. Se taittuu tolleen alas. Ja sitten täältä hanasta vettä ja se liukuu tonne säiliöön. Tää on myöskin suihku, millä voi sitten suihkutella. Täällä on yleensä, täällä pitäisi olla jossain semmonen imukupilla toimiva semmonen paikka, että mihin se suihkun sitten saa, jotta voi sitten vaikka, no, kyllä se just ehkä mahtuu suihkuttaa näin, mutta ehkä käytännössä sitten pitää istua pöntön päällä ja suihkutella vaan tästä näin. No, pönttö on ihan normaali tämmönen, mitä matkailuautossa muutenkin on. Tavarat sisään ja napista vähän tököttiä perään ja täältä luukku auki, niin ne tipahtaa sinne kasettiin. Täällä on ihan kivasti on näitä hyllyköitä tavaroille. Ja täällä on sitten peilikaappi. Molempuolinen peili. Siellä on lisää. Ei mikään iso, mutta ei nyt oikein kauhean pienikään. Tää on itse asiassa tää pönttö, kun tää on käännetty niinku tähän suuntaan, niin tässä on oikeastaan aika hyväkin tilat sitten. Vessan oven vieressä löytyy tää koko hökötyksen control-paneeli, ohjauspaneeli. Siitä näkee kaikki tarvittavat tiedot. Nyt kun tää on johdon päässä tällä hetkellä, niin toi camping mode menee automaattisesti päällä. Se tarkoittaa sitä, että nuo portaat on esimerkiksi tuolla koko ajan sitten, ne on niinku käytettävissä, ne ei vetäydy sisään. Sitten täältä voi sammutella ja sytyttää valaistusta. Nyt on tietysti valosaa, niin ei näy niin kauhean hyvin, mutta valot tulee. Sitten on myöskin ulkovalot saa tosta noin myöskin. Tässä on myöskin laitettu, että jos olisi esimerkiksi niitä
niitä ylävuoteita tai kun joissain versioissa näkee se nouseva teltta siellä ylhäällä, niin sitten on noita. Tai sitten jos olisi tunnelmavalaistusta asennettu tai muuta, niin niitä saa tuosta sitten muuta. Sitten tuolta niin saa lämmitystä säädettyä. Eli on vesilämmitys ja sitten tämän sisätilan lämmitys ja sitten tuosta saa sen diesellämmityksen päälle. Eli ei tarvitse olla sähköpiuhan päässä tai käyttää kaasua niin kuin jossain muissa on. Että se käyttää dieseliä siihen lämmitykseen. No sitten näkee vesimäärät. No täällä nyt ei ole tällä hetkellä mitään. Ja että paljonko tuossa akussa on sitten virtaa. Se on aika tyhjä ja lataa parhaillaan. Tämä pöytä tässä, vaikka juuri tuossa hetki sitten sanoin, että tämä on aika hankala niin kuin kulkemisen kannalta, niin sitten taas ihan pöytänä, niin tämä on oikein hyvä. Tämä on iso ja tähän mahtuu esimerkiksi läppäriä, hiiret ja muuta tilpehööriä. Että jos tätä ajattelee niin kuin etätoimistona esimerkiksi, semmoisena liikkuvana etätoimistona, niin siihen tämä on kyllä tosi hyvä. Eli aika monessa niin se pöytä on semmoinen pikkuinen. Mutta tämä on kuitenkin sen verran iso, eikä tämä ole niinku mistään jatkopaloista eikä semmosista tehty. Niin sen lisäksi, että tässä pystyy työskentelemään hyvin, niin sitten kun nuo etupenkit tuolla kääntää ympäri, niin tässä pystyy kyllä sitten ahtaasti, mutta pystyy kuitenkin niin ruokailemaan 4 ihmistä. Varsinaisesti nukkumapaikkojahan täällä on vaan niin kuin 2 hengelle. Eli 4 henkeä pystyy matkustamaan, mutta 2 vaan nukkumaan. Tosin kun toi sänkyosasto tuolla on niin leveä, niin kyllä siinä sitten 2 aikuisen lisäksi ainakin 1 lapsi mahtuisi nukkumaan siinä keskellä. Toki sitten tuosta etupenkistä ja tätä pöytätilaa ei pysty käyttämään, tää ei ole sillä lailla säädettävä, niin jos tosta taittuu alas ja tämä, niin sitten tähän voisi ehkä virittää jonkun väliaikaissängyn, mutta ei varsinaisesti ole tarkoitettu siihen. Yksi totuttelua vaativa asia on tämä käsijarru, joka on tässä kuskin penkin oikealla puolella. Siinä on semmoinen juttu vaan, että koska tämä penkki kääntyy, niin se ei voi törröttää tavallaan tuossa ylhäällä. Se on semmoinen, että kun sä vedät sen, no se oli päällä, niin kun sä vedät sen ihan normaalisti, näin, niin se laskeutuukin tonne alas takaisin. Sitten kun sä haluat sen käsijarrun pois, niin nostat sen tänne ylös, missä se olikin. Sitten painat peukulla ton napin, niin normaalisti vapautat sen sinne alas. Tää kulkee tosi tasaisesti. Vaikka tässä on nuo isot nappularenkaat, niin satasessa se rupee, siinä tulee semmoista pientä, hyvin pientä semmoista mikrotärinää, mutta muuten se ei tunnu missään. 100 enempää hän tälle ei saa ajakaan. No joo, maasto-ominaisuudet, että kyllä tää menee kyllä hienosti, jyrkkä sora ylämäkikin niin meni silleen hissuksenkin ajamalla, niin se meni ihan hienosti. Ei tarvinnut ottaa vauhtia eikä mitään. Ajovalot, kun napsauttaa noin lisävalot tuosta päälle ja pitkät sitten, niin tai pitkillähän ne tuleekin vasta, niin kyllä näkyy. Kyllä niin kuin kirkasti koko maisema. Ne on kyllä tehokkaat. Aika hyvin tää taittuu tämän pituiseksi autoksi, niin on aika ketterä kyllä. Se on myös mukavaa, että tää ei helise ja rätise, siis noi kaapit tuolla noin ja muut. Ne ei rätise ja helise sillä lailla kuin asuntoautoissa esimerkiksi. Polttoaineen kulutus on siinä 10 huiteilla, ehkä vähän reilu.